aina pluskatsastuksen puolella, ilman muikkuja. Tiden kommer, ska klapparna slås in. Och alla är så glada, vi har kvar vår barnasyn. Tomten bara minns, gåvorna till var och en. Så får vi allesammans fira jul igen. Hejsan, hoppsan, faller allera. När julen kommer ska varenda unge vara glad. Hejsan, hoppsan, faller allera. Yhteistyössä. Kari Heikkilä, aika tylyt 3-7 lukemat taulussa. Millaiset kommentit matsista? No joo, se oli semmoiset kommentit, että Kärpät oli valmiimpi lähteen tähän peliin, mitä me oltiin. Ja se puhuttiin jo etukäteen asioista sillä, että meillä oli hyvä viime viikko, me saatiin hyvin pisteitä ja oli, saatiin hyvää tulosta aikaiseksi. Kumminkin se, että ne piti niin kuin nollata ja muistella sitä, että me pystytään pelaamaan hyvää kiekkoa, mutta nyt tänään tämä peli tuli kyllä ihan syliin, että ei oltu sillä valmiita lähteä niin oikein kamppailuun ja oltiin vähän jäljessä myöskin liikkeessä. Kärpät oli parempi kerta kaikkiaan joka osa-alueella. Mutta ei se peli nyt siihen omaan ekamaaliin asti, mitä huonoa, kauden huonointa ainakaan missä tapauksessa ollut? No ei ollut, mutta siinä kumminkin se oli semmoista niin kuin sitten puuttuu se semmoinen tavallaan semmoinen sydän siitä tekemisestä, että vaikka se olikin ihan ok peliä, mutta se, että siinä oli koko ajan semmoinen tunne, että tämä ei ole kaikki ihan niin kuin siellä niin kuin samalla seinällä jokainen pelaaja, että on se valmiita taisteleen toinen niin kuin yhdessä, että siinä oli se yksittäisiä tapahtumia tuli ja sitten tietysti pari nopeata maalia siihen ensimmäisen erän loppuun, kun tuli, niin se teki sitten semmoisen shokkitilan myöskin. No positiivisesti jos haetaan, niin tänään kuitenkin 2 ylivoimamaalia ja 1 maali siirretty rangaistuksen aikana. No joo, se on hyvä, että aina löytyy jotakin positiivistakin, että kyllä se niin kuin näissä hommissa ei voi olla kaikki hyvin ja kaikki huonosti, että kyllä siinä niin kuin yleensä pelistä löytyy, aina sieltä sisältä löytyy niitä hyviä juttuja ja sitten myöskin asioita, mitä pitää parantaa. No nyt täytyy toivoa, että lähtemällä ei ainakaan mitään pahempaa vammaa. Hittei tuli, Virtanen sai aika kovaa kiekosta ja niin kuin Samikin. No joo, täytyy tosiaan toivoa, että molemmat on tärkeitä pelaajia meille ja toivotaan, että kaikki on ok. Semmoinen kysymys vielä, että koko joulukuu on ollut aika hienosti, kun Lähteenmäki ja Niskala on saanut aikamoisen viren päälle tuohon. Joo, kyllä täytyy sanoa, että Lähteenmäki on semmoinen kaveri, että se tekee töitä ihan hulluna ja niin kuin nyt teki tänään ensimmäinen maali heti, että se oli hänen niin kuin tavallaan työnäyte, että kun jaksaa purtaa ja painaa maalille, niin sieltä ne maalit yleensä syntyy ja hän on mennyt kyllä valtavasti eteenpäin, kyllä täytyy sanoa. Ei mitään, kiitoksia, tsemppi seuraavalle. Joo, kiitos.